Olen Hannu Norjanen, Urkö ja Aaria-festivaalin taiteellinen johtaja. Konsertit pidetään hienossa miljöössä Espoon keskiaikaisessa tuomiokirkossa, jossa on myös kaunis ympäristö, kaunis hautausmaa ja sitten semmoinen vanha kulttuurimaisema ympäröi tätä paikkaa. Että tunnelma on aivan ainutlaatuinen. Urkö ja Aaria on siinä mielessä mielenkiintoinen festivaali, että se on pitkä. Eli se kestää 3 kuukautta, kesäkuun, heinäkuun ja elokuun. Ja konsertteja on 1 konsertti viikossa, torstai-iltaisin kello 22, joka on tietysti jännittävä kesäinen yötapahtuma tai iltatapahtuma. Ja se on ollut niin semmoinen leimallinen juuri Urkö ja Aaria -festivaalille alusta asti. Sitten meillä on yksityisyrittäjä, joka pitää kahvilaa ennen konsertteja. Siinä voi nauttia siinä hienossa miljöössä vähän kahvia ja muuta ennen hienoa konserttia. Konsertit on tietysti tarkoitettu kaikille musiikista kiinnostuneille ja yritämme tietysti miettiä, että mikä on sopiva siihen kirkkotilaan. Se on erinomainen akustiikka instrumentaalimusiikille ja laulumusiikille, uruille. Ja olemme pyrkineet laajentamaan myöskin sitä, että semmoinen musiikki ja tapahtumat, jotka sopivat siihen kirkkotilaan. Se mikä on se tärkein tekijä, että se on akustista musiikkia, oli tyylilaji mikä tahansa. No palkitsevinta varmaan tämmöisessä on kuitenkin se, että jos huomaa, että se konserttikokonaisuus, jonka on suunnitellut ja joka on kuulijat, niin se on vaikuttanut kuulijoihin, että se varmaan ihmisistä, että he ovat vaikuttuneita siitä, niin he ovat saaneet elämyksen siitä, niin se kyllä koskettaa aina.